No niin, siinä sitä taas ollaan. On se komea. Onko Fiat ihan se on? Näettekö te? Näettehän te. Ai ai ai. On se hieno. On se hieno. Siinä on vähän hellaa ja siellä on vähän ohjaamoa ja siellä on vähän tavarasäädytystilaa ja kaiken näköistä. Pimeähän täällä on manata. Ai että, mun ilmastointilait, kattokaa. Ihana. On. On se niin hieno. Ilmastointilait. Vau. Voiko parempaa olla? Se on lavuorin päällä. Joo. Tällainen Samvalin kottero. Ja tervetuloa. Welcome to my home. Welcome to my home. Komeeta. Se on minä täällä taas. Mölli. Niin kuin tiedätte. Mutta tällä kertaa ei näy naamaa. Ei muuta kuin ääni kuuluu. Lähdin tässä tämmöiselle tiistai-illan pikkuvideoturneelle. Ilostuttamaan ja sulostuttamaan teidän päiväänne. Rakkaat katsojat. Kiitoksia teille. Taas on tullut yksi tilaaja lisää kanavalleni. Olen otettu. Sydämellisesti otettu. Ai että. Ihanaa. Ihanaa, ihanaa. Tuossa on muuten tuossa penkin edessä, niin siinä on muuten toi sammutin. Tuolla lattialla, sillä on teline siellä. Siinä on vaan rojuu päällä. Täällä on rojuu joka paikassa täällä autossa. Kattokaa tuonne ylöskin, kun se on ihan tupaten täyteen toi pikkupunkka tuolla. Niin voi että, millä mä mahun. Sitten mä sain naapurilta tällaisen batterikäyttöisen tuulettimen. Ai että. Joo. Tuo oli pikkasen lämmin taas tänään. Tää on vaan tällainen nopea video. Pätkäsy tähän näin. Tiistai-illan ratoksi. Pitäkää lippu korkealla. Kohta alkaa juhannus. Älkää hukkuko. Pitäkää housut jalassa veneessä. Älkää kuseskelko. Niin voi olla, että olette hengissä vielä juhannuksen jälkeenkin. Se on tärkeetä. Mä en halua menettää katsojia. Sen takia, että joku päättää veneessä nousta seisomaan. Avata vetskarin ja kaivaa vehkeet esille ja ruveta lorottelemaan sinne järveen jotain ylimääräisiä nesteitä sisuksistaan, niin se ei ole ollenkaan hyvä juttu. Siinä saattaa mulskahtaa, mennään jorpakkoon ja hukkuu sinne sitten. Okei, palaillaan. Moikka!